Suomalaiset olivat ruotsalaisia lähes 500 vuotta, 1300-luvulta 1800-luvulle. Ruotsalaiset kutsuvat Pohjanlahden toisella puolella olevaa maansa osaa Itämaaksi. Itämaa toimi vilja-aittana sekä reservinä, josta saatiin miehiä valloitussotia käymään. Se toimi myös suojamuurina Venäjää vastaan. Itämaassa asui vierasta kieltä puhuvia heimoja, muun muassa hämäläisiä, pohjalaisia, karjalaisia ja savolaisia. He olivat luontevasti osana ruotsalaisia sekä tasa-arvoisia, vain kieli oli toista. Ruotsin kielen oppiminen avasi Suomen sukuisille tien korkeampiin asemiin. Tukholman ytimessä on vanha tori, Hötori. Se merkitsee heinätoria. Voi hyvin kuvitella Itämaasta saapuneen hämäläisen ostavan hevoselleen heiniä Hötorilla, heinätorilla. Nyt sieltä saa muun muassa vihanneksia ja kukkia. Ja muun muassa ruotsalaisten kutsumia Hötori-kamoja, halpoja Rolex-kelloja. Torin laidalla on jaossa suurempaa. Mahtavassa konserttitalossa järjestetään Nobelin jokavuotiset palkintojen jaot. Fysiikan, kemian, kirjallisuuden ja rauhan palkintosummat ovat silloin jaossa. Muun muassa näille tieteen alan edustajille on aikoinaan annettu Nobel-palkinto. Insuliinihormonin kehittäjät Banting ja MacLeod 1923. Penicilliinilääkkeen kehittäjät Fleming, Shane ja Florence 1945. Transistorin keksijä Chollet 1956. Muovin kehittäjä Ziegler 1963. Digitaalisen kameran kehittäjä Boyle 2009. Ruotsi hävisi sodan Venäjälle 1809. Pohjanlahden itäinen osa, jolla suomalaiset asuivat, liitettiin Venäjään. Suomalaiset siirtyivät Venäjän alaisuuteen. Yli 500-vuotinen eläminen ruotsalaisten kanssa oli päättynyt. Monet tavat, tottumukset kuitenkin säilyivät. Miten tuo 500-vuotinen yhteys näkyy perinteissämme? Tästä joulun vietto on hyvä esimerkki. Helsingin Töölössä vietetään joulua eri tavoilla kuin Tukholman vanhassa kaupungissa. Jotkut perinteet ovat kuitenkin säilyneet samoina. Joulukuun 13. päivänä juhlitaan Pyhän Luusian päivää. Tätä 400-vuotista perinnettä valon juhlaa vietetään kulkueen ja kirkkokonsertein. Joulumarkkinoilla myydään kaikkia jouluun liittyvää käsitöistä piparkakkuihin. Myytävänä on myös luussiapullia, glögiä, kotitekoista suklaata, sinappia, marmelaadeja sekä muita herkkuja. Joulukirkossa käydään joko aattona tai joulupäivänä.
Jouluaattona syödään päivällä usein lipeäkalaa ja perunaa valkokastikkeella. Joulutontun vierailu päättyy siihen, että hän saa maistaa joulupuuroa. Tämä tapa on peräisin ajalta, jolloin ruotsalaiseen kansanuskomukseen kuuluivat keijut, noidat, tontut ja muut olennot, ja jokaisella kodilla uskottiin olevan oma kotitonttunsa suojelijanaan. Joulupöydästä löytyy silliä, kraavilohta, mätiä ja katkarapuja, skagenöra, katkarapusalaattia, lihapullia, makkaroita, prinssinakkeja, Janssonin kiusausta sekä joulukinkku. Tämän lisäksi pauhtokylkeä ja punakaalia. Pöydästä löytyy myös aina näkkileipää ja sen eri versioita. Juomana on kotikaljaa tai jouluolutta sekä tietenkin maustettuja snapseja. Jokaiselle joulusnapsille lauletaan ja joulupöydässä kaikki osallistuvat snapsilaulujen laulamiseen. Jälkiruokana tarjotaan manteliriisiä ja kaikenlaista jouluista naposteltavaa, kuten erilaisia pähkinöitä, konvehteja, pipareita, nekkuja, marsipaaneja sekä jääsuklaata. Klaara-kirkko rakennettiin 1500-luvun lopulla. Näky oli mahtava. Tukholmassa ei ollut tuolloin niin korkeita rakennuksia. Drottningsgatanilla, jonka päässä kirkko oli värjäysliike Engel Willerin Blå handen, sininen käsi. Siellä syttyi tulipalo 8. päivä toukokuuta 1751. Tuli tuhosi Drottningsgatanin länsipuolen rakennukset ja palo nousi ylös katoa kohti muutaman 100 metrin päässä olevaa Klaara-kirkkoa. Kun liekit saavuttivat kirkon, paloi kirkon sisus ja katto. Kirkonkello suli ja putosi isoksi metallimöhkäleiksi sulaneena maahan tuhkan sekaan. Kuningas Adolf Fredrik johti sammutustoimia. Ruotsin kuninkaalta oli ennen häntä poistettu kaikki valtaoikeudet. Seremoniallinen kuningas oli ottanut ohjat käsiinsä. Loppujen lopuksi tulipalossa tuhoutui Klaara-kirkon ympäristön kaupungin osan 221 taloa. Kuningas lupasi 2000 taalaria palon sytyttäjän selvittämiseksi. Tämä oli virhe, sillä se aiheutti hysteriaa sekä johti useisiin aiheettomiin pidätyksiin. Todennäköinen syyllinen oli kuitenkin kisälli, joka oli töissä värjäriliikkeessä Blå handenissa. Hänet tuomittiin maksamaan 2 hopearahaa jokaisesta palaneesta 221 talosta sekä $200 Klaara-kirkon tuhosta. Varattoman kisällin tuomio muutettiin 28 päivän vankeuteen vedellä ja leivällä. Tulipalo Tukholman keskeisellä alueella johti rakennuskannan uusimiseen Drottningsgatanilla. Klaara-kirkon palo oli pitkälti tuhonnut Drottningsgatanin talot.
1700-luvun lopulta alkaen sinne alettiin rakentaa hienoja uusia taloja. Kadulla oli edelleen sen alkuperäinen linjaus ja leveys. Regeringsgatanin ja Götagatanin ohella se on yksi 3 Tukholman vanhaan kaupunkiin johtavista historiallisista teistä. 1800-luvun puolivälistä lähtien kaupungin keskusta alkoi vähitellen siirtyä vanhasta kaupungista nykyiseen paikkaansa. Drottninggatanin varrelle tuli suuri joukko muodikkaita liikkeitä ja kadusta tuli myös porvariston suosima kävelypaikka, jota kansansuussa nimitettiin Snobbranniksi eli snobien kujaksi. Jo vuonna 1832 avattiin Drottninggatan 3 Tukholman ensimmäinen yläluokkainen hotelli, Hotel Garni. Hotellia alettiin perustaa, mutta kaupankäynti oli pitkälti vielä torikauppaa. Basaarityyppinen tuotteiden myyminen alkoi kehittyä kuitenkin. Keskustan kupeessa jo pitkään toiminut basaari oli alkuna uudelle kaupankäynnin idealle, tavaratalolle. 1800-luvun lopulla ensimmäinen saman katon alla suurta joukkoa tavaroita ja palveluita myyvä tavaratalo perustettiin. Tämä K.M. Lundbergin tavaratalo Stureplanilla oli esimerkkinä Johan Petter Åhlenille, kun hän perusti Drottningsgatanille tavaratalonsa Åhlensin 1900-luvun alussa. Ajan myötä kauppakatuja muutettiin kävelykaduiksi, eikä autoilla ollut niille enää asiaa. Kävelykadut ovat turvallisia liikkua, kun autoliikenne on ohjattu muualle. Turvallisuusajatus on Ruotsissa ollut tärkeä myös autoteollisuudessa. Tästä Volvo on hyvä esimerkki. Se rajoittaa henkilöautojen enimmäisnopeuden 180 km/h kaikissa uusissa malleissa. Ilmastonmuutos on otettu myös huomioon. Kesällä vuonna 2017 Volvo ensimmäisenä suurena automerkkinä ilmoitti luopuvansa pelkästään polttomoottorilla varustettujen autojen valmistuksesta. Uudet mallit ovat joko hybridejä tai täysin sähkökäyttöisiä. Gateau, leipomo, konditoria ja kahvilatoiminta alkoi vuonna 1937. Eräs toinen konditorio oli yhdistänyt kahvilansa yhteyteen leipomotoiminnan ja se menestyi hyvin. Tätä esimerkkiä noudatti myös Gateau. Korostaakseen leipomon tuomaa tunnelmaa ja tuoreen leivän helppoa saatavuutta kahvilassaan, Gateau poisti tunnusmerkistään leipurin kuvasta sanan café. Konditorion leivokset ja leivät olivat kahviloissa saatavilla nyt à la minute eli heti periaatteella. Toiminta paisui kuin pullataikina
ja 2000-luvulla haettiin yhteistyökumppani Suomesta, kun Fazer liittyi konserniin. Ja Kato leipomokahvilat valtasivat Suomea. Menestyksen alkuvuosina oli vauhtisokeus yllättää ja profiili oli muuttumassa Mersuksi. Onneksi liikkeen johto painoi jarrua ja palattiin Audin tasolle, joka onkin normaalille kadunmiehelle sopivampi ja tutumpi sekä kotoisempi. Skandia Teattern perustettiin ajankohtana, jolloin Chaplin ja muut elokuvan pioneerit nostivat elokuvan koko kansan viihteeksi. Vuosi oli 1923. Iso elokuvateatteri suunniteltiin Rottingsgatanille. Tulevasta teatterista kaavailtiin heti alussa Ruotsin elokuvateollisuusyhtiön SF:n ensi-iltateatteria. Kansainvälisellä arkkitehdilla Gunnar Asplundilla oli ainutlaatuinen idea teatterin toteutukseen. Siitä rakennettaisiin tunnelmaltaan ulkoilmateatteri, vaikka elokuvaesitykset tapahtuisivat sisätiloissa. Ruotsin sen ajan kuuluisimmat taiteilijat osallistuvat teatterin toteutukseen. Hämyä ja säihkettä, luonnonaiheita väreissä ja sisustuksessa, seireenejä ja nymfejä. Valkokankaan molemmin puolin oli Aatamin ja Eevan paratiisinäkymä. Teatterisalia reunusti parvekkeet koristeineen. Kaiken kaikkiaan glamööriä joka puolella. Ja kaiken tämän keskellä katsottaisiin upottavista kirkkaanpunaisista tuoleista elokuvaesityksiä. Elokuvan salissa olisi paikat lähes 900 katsojalle. Avajaiset pidettiin toukokuussa 1923. Arkkitehti Gunnar Asplund kirjoitti vuoden 1923 avajaisten jälkeen: elokuvasalongissa on oltava jotain juhlallista, kimaltavaa ja kiiltävää, hiukan pinnallista. Tämä on viihtyisää ja lämminhenkistä. Näitä kaikkia yleisö tarvitsee, kun se tulee elokuviin ulkoa kylmästä ja arjen kiireistä. No, tätähän elokuvateatterin on hyvä tarjota tänäkin päivänä.